Eli tänään aiheena on venäläisturisti ja kollektiivinen syyllisyys. Tämä oli juttu, jonka mä tein Liinanäen lehteen 4/2023. Sieltä itse asiassa pyydettiin mua tekemään tämä juttu, mutta koska silloin syksyllä, ehkä noin syyskuussa, elokuussa, viime syksynä tämä Venäjän turistien viisumikielto, että lopet ensiksi rajoitettiin venäläisturistille viisumien myöntämistä ja sitten se lopetettiin kokonaan. Se oli ajankohtainen keskustelu, mutta oikeasti minua oikeastaan kiinnosti tässä kollektiivisen syyllisyyden asiat enemminkin. Ja sitten se, että minkälaisia mahdollisuuksia ja seurauksia tällä kollektiivisen syyllisyyden ajattelulla on. Minulla on vielä vähän uudempia muistiinpanoja tuosta. Aiheesta. Tuosta, jotka mä sitten lisään tähän loppuun. Tässä sitten, kun on, tulee vähän siirrytään siihen, mitä asiaa sitten syksyn jälkeen edenne. Mutta joo, elikkä tosiaan syyskuun lopussa kiellettiin Venäjän kansalaisilta tällaiset niin kuin turistiviisumien perusteella rajanylitykset. Ja sitten tähän, ja se tosiaan ei niin kuin riippu mitenkään tämä Suomen pääsyminen siitä, että sattuuko tämän viisumin haltija olemaan sodan vastustaja vai kannattaja. Kaikille yhtä lailla sitten tulee tällainen sanktio. Sitten on perusteltu, että Suomi voi alkaa myytää humanitaarisia viisumia, mutta siinä on omat vaikeutensa, koska tietysti tämmöisen humanitaarisen viisumin myöntäminen edellyttää sitä, että viisumihakuvaiheessa perustelut ei sitten tule Venäjän viranomaisten tietoon mitenkään. Enkä Suomi ole myöskään koskaan varsinaisesti Suomessa ei ollut tällaista humanitaaristen viisumien järjestelmää. Tosin sitten on muutamalta toimittajalta kuullut, että olisi jotain tapauksia, että Suomen olisi ihmisiä jo päässyt sillä, että on mennyt hakemaan vaan viisumia ja sitten saanut sen humanitaarisen perustein. Mutta tämä on aika poikkeuksellista ja Venäjän oppositiossa oppositiolla ei missään tapauksessa ole sitten sellaista niin kuin yleistä kanavaa tulla Suomeen. Ja sitä on sitten perusteltu, että kyllähän sitä sitten voi mennä vaikka Georgiaan tai Kazakstaniin tai Keski-Aasiaan tai vaikkapa Turkkiin, mutta kaikissa näissä on ollut venäläisillä omat ongelmat. Esimerkiksi sitten jotain jutun julkaisun jälkeen, mitä on tullut esiin, niin no Turkissahan, kuten tiedetään, niin vaalit melkein voitti ehdokas, joka ajoi kaikkien syyrialaisten pakolaisten palauttamista ja varmaan sitten, tai siirtolaisten varmaan sitten muutenkin saattaa siirtolaisuusehdot jyrkentyä. Ja Kazakstan ja Kirgisia on molemmat karkottanut venäläisiä toisia ajattelijoita ja takaisin Venäjälle. Ja sitten myöskin Georgia on yrittänyt tai melkein onnistunut estämään. Eli ei voida niin kuin olla tietenkään varmoja siinä, että jos Suomi ei sitten auta Venäjältä lähteneitä pakolaisia, että joku muu maa siinä auttaisi. Ylipäätänsäkin ajatus, että vastuun vierittäminen joku toisen harteille on vähän kyseenalainen. Sitten on tietysti argumentti, että turismi ei ole mikään perusoikeus, mutta sellainen maailma, jossa ihmisillä olisi yksi omaa perusoikeuksia, niin se olisi aika synkkä, koska silloin voitaisi mielivaltaisesti riistää esimerkiksi, että ei pysty vaikkapa matkustamaan Suomesta mihinkään, tai Suomesta ei voi tulla mihinkään, eikä välttämättä myöskään esimerkiksi pystyisi tienaamaan mitenkään enemmän kuin toimeentuloveron, mikä on Suomessa se laillinen minimitoimeentulo, eli maailma, jossa olisi pelkästään ihmisillä perusoikeudet eikä mitään muuta oikeuksia, niin se olisi aika tyly. Ja tosiaan tämän viisumikiellon pointti ei ole pelkästään tuoda sotaa venäläisen arkeen, vaan kyllä siinä on sellainen niin kuin rangaistuspointti, että okei, vaikka myös monen sellaisen asian pois viemminen, joka ei ole perusoikeus, niin kyllä se on rangaistus, eikä oikeastaan niin kuin omaisuuden ja saavutettujen etujen välillä on mitään selkeitä eroja, että usein jos saavutettuihin etuihin
kajoaminen, niin kyllä senkin ihmisen niin kuin saattaa hyvin syvästi vahingoittaa ja luokata, että oikeasti ihan oikeuskin on vain eräänlainen juridinen sopimus, joka ei ole mitenkään konkreettisesti missään olemassa, vaan se riippuu sen aikaisista yhteiskunnallisista suhteista, että se saavutettujen ja omaisuuskin on siinä suhteessa ikään kuin saavutettu etu. Mutta tosiaan sitten, kun oikeudet myös tässä kansallisvaltioiden viitekehyksessä, niin on määritelty kansalaisille, niin sitten ulkomaalaiset on sitten sellainen toisenlainen kohderyhmä, johon sitten voi kohdistaa kaikenlaisia muita toimenpiteitä ilman erilaisia juridisia tai moraalisia perusteita. Että myöskin viisumikieltoa perusteltiin sillä, että Ukraina, se, että ukrainalaiset joutuu pakenemaan kotimaasta ja sitten venäläiset voi sitten vaan matkustaa turisteina ympäriinsä, niin se tuntuu epäreilulta. Mutta tähän tapaan niin kuin sitten eriytetään, että omat kansalaiset, niihin sitten kohdistuu tällainen valistusajattelu, että vaan niin kuin johdonmukaiset ja loogiset ja yhdenvertaiset oikeusperiaatteet koskee sitten, mitä oman maiden kansalaisia kohdellaan, mutta sitten ulkomaalaisiin saa kohdistaa sitten tällaista antivalistuksen tunteellista ja kansallismielistä rakkautta ja vihaa. Mutta toisaalta kyllä tällaisen niin kuin kollektiiviselle moraalillekin on tietty tarve. Ja tällainen niin kuin tiukan yksilökeskeinen moraali, niin siitä ehkä ollaan jo alettu luopumaan sekä oikeustieteessä että filosofiassa. Että esimerkiksi hyvä esimerkki on sitten järjestäytynyt rikollisuus ja jengit, koska jengithän on oikeastaan vastareaktio tällaiseen yksilökeskeiseen oikeus- ja moraaliasiaan, että jos rangaistusrikoksista kohdistuu vain yhden jengin jäseneen, niin sitten muut jengin jäsenet voi sitten jatkaa ikään kuin sitten tätä rikollista toimintaa tämän yhden vankilaan joutuneen puolesta. Että oikeastaan se on niin kuin loogista, että tällaisessa yksilökeskeisessä järjestelmässä sitten rikollisuus jengiytyy, koska jengiytyminen on ikään kuin puolustuskeino yksilökeskeistä oikeusjärjestelmää vastaan. Ja tosiaan tämmöinen on Weber ja Rawlsin mukaan, meidän periaatteiden mukaan rikoslait nykyään Suomessa ja muualla, no pitkälti kaikkialla maailmassa on muotoiltu, ja sitten siihen on luontainen sitten seuraavasta aina jengiytyminen. Ja tämän takia oikeastaan niin kuin filosofiassa alkaa olla jonkinlainen melkein nykyään konsensus siitä, että jonkinlainen tällainen kollektiivisuuden syyllisyyden käsite jollain tavalla on tarpeen. Ja sitten lakiensäätäjät ei ole sitten edes niinkään odottanut sitä, että filosofiassa päästään tästä jonkinlaiseen konsensukseen, vaan on säädetty lakeja vaikkapa mellakoita ja järjestäytynyttä rikollisuutta ja myös terrorismia vastaan, vaikka tietysti tämmöiset terroristilait sitten monessa maassa on muista syistä ongelmallisia. Mutta toisaalta niin kun sekä oikeustieteessä että filosofiassa mä yleensäkin on aika laaja konsensus siitä, että pelkästään jonkin kansanryhmän kuulumisen ei pitäisi olla peruste tällaiselle kollektiiviselle rangaistukselle. Esimerkiksi se, että tällainen kollektiiviseen vastuuta voidaan edellyttää, niin se edellyttää esimerkiksi sitä, että liitytään jonkun järjestön jäseneksi vapaaehtoisesti, mutta siinä missä sitten esimerkiksi vaikka jonkun maan kansalaisuus, niin se annetaan usein melkein aina syntyessä, että se ei ole kenenkään vapaaehtoinen valinta. Ja sitten voidaan myös edellyttää sitä, että kollektiivinen vastuu jostain päätöksestä edellyttää, että on itse osallistunut siihen päätöksentekoon. Mutta viisumikielon kanssa sitten tällaisia reunaehtoja ei tietenkään täyty. Venäjällä ei ole ollut mitään demokraattisia vaaleja 20 vuotta ja puolet nykyisistä äänioikeutetuista ei ole ollut äänioikeutettuja silloin, kun Venäjällä on viimeksi ollut demokraattiset vaalit. Mutta toisaalta on tietysti totta, että jos kaikki venäläiset nyt lähtisivät kadulle ja aloittaisivat yleislakon, niin
sota loppuisi ja sitten olisi myös Putinin loppu. Ja yksi tämmöinen viisumikielon argumentti onkin, että se kannustaisi venäläisiä tällaiseen kollektiiviseen vastarintaan, mutta ei ole mitään historiallisia esimerkkejä siitä, että tällä lailla olisi ketään saatu kannustettua kollektiiviseen vastarintaan. Ylipäätänsäkin niin kuin venäläisille mentaliteetille paitsi kollektiivinen vastuu, niin ylipäätänsä kollektivismi aika vierasta. Venäjällä myös, erityisesti sodan alkuvaiheessa, mutta edelleen on länsimaisten mediassa esitelty tällaisia venäläisiä joukkotilaisuuksia todisteena siitä, että venäläiset on kollektiivisesti ajautunut sota hulluuteen, mutta vaikkapa esimerkiksi Moskovassa ja Moskovan alueella siellä on 25 miljoonaa asukasta, että vaikka muutamia kymmeniä tuhansia ihmisiä osallistuisi sellaiseen tilaisuuteen, niin se ei vielä kauheasti mitään tarkoita erityisesti siksi, että yleensä näiden tilaisuuksia on sanottu, että on vaikkapa jotenkin valtioyhtiöiden tai julkisten hallinnon organisaatioiden henkilökunta, jotka on pakotettu sinne ja jotkut sitten voi saada sitä joskus jonkun rahallisen palkkion tai bonuksen tai sitten ei. Et yleensä harva niin kun tulee tällaisia tilaisuuksia vapaaehtoisesti ja usein edes Putinia tukevat ei halua panna tikkua ristiin järjestelmän puolesta, vaan ne pyrkii pysyttelemään järjestelmästä eroa mahdollisimman tehokkaasti. Tietysti on näillä paljon liikehdintää, jossa omille sotilaille ollaan ostettu varusteita, mutta se on ikään kuin ennemminkin sitten motivaatiota vaikka tällaista perheiden ja henkilökohtaisten suhteiden perusteella auttaminen. Ja sehän oikeastaan kauhean yksi syy, minkä takia sota on kauhean tehokas, että se tavallaan sitten valjastaa tällaiset perhesuhteet ja ystävyyssuhteet ja tämmöisen henkilökohtaisuuden lojaalisuuden sitten politiikan areenalle, että usein niin kuin monet lähtee, on lähteneet sotaan vaikkapa ja pysyy siellä lojaalisuudesta niiden kavereita kohtaan ja siihen usein sitten armeijan joukko-osastojen moraalikin perustuu kaikkialla maailmassa sellaisen niin kuin asevelitoveruuden luomiseen, joka oikeastaan syntyy siitä riippumatta, että minkä puolesta ja mitä vastaan ollaan sottimassa. Et sikäli tällainen niin kuin henkilökohtainen lojaliteetti on kaikkialla poliittista lojaliteettia vahvempi, mutta erityisesti Venäjällä, koska Venäjällä tällaisen kollektiivinen ja poliittinen lojallisuus on ihmisillä aika vieras käsite. Ja sellainen tietysti tänne vallanpitäjistä mahdollisia politiikasta mahdollisimman kauas pysyminen, se on Venäjällä myös erilaista kapinaa, mutta tällainen kapina on siellä oikeastaan epäonnistunut, että se toimii vain niin kuin tiettyyn pisteeseen asti, mutta sitten siinä vaiheessa sitten tietysti, kun pitäisi oikeasti niin kuin oman henkilökohtaisen tuhon, vaikkapa sotaan joutumisen, pitäisi estää tai jonkun massiivisen rikoksen ihmisiltä vastaan, niin sitten tällainen niin kuin politiikan pakeneminen ei tietenkään enää auta. Ja sitten voi miettiä, että mikä sitten voisi olla mahdollisesti tällä Venäjälle vaihtoehto. Et nykyään Venäjällä työjako tosiaan on, että kansalla ei toisaaltaan mitään valtaa, mutta sitten kansalla ei myöskään kuve, että sillä olisi yhtään mistään mitään vastuuta. Mikä sitten onkin se syy, minkä takia tämä viisumikielto on venäläisiä erityisesti ärsyttänyt, koska vaikka he ei ole itse henkilökohtaisesti mitenkään sodasta kärsinyt, niin he sitten kokevat, että eivät tosiaan kuitenkaan mitenkään vaikuttaneet, että sillä ei ole niin kuin mitään tekemistä heidän kanssaan, se on heidän juttuunsa. Suomalainen vaihtoehto sitten tietysti tällaiselle mentaliteetillä on pohjoismainen korporatismi, jossa sitten valtio paijaa ja huolehtii kaikista tarpeellisesta ja tarpeettomasta, ja kansalaisen rooli sitten on valtion tukeminen. Ja sitten on tietysti toinen vaihtoehto, että tänne osallistuvampi demokratia, jossa kaikki on sekä tekemässä päätöksiä että ostamassa niistä vastuuta. Mutta tällaisen pohjoismaisen ja suomalaisen mallin ongelma on, että siinä ei oikeastaan kansalaista suojella. Tai kansalaista ei pysty suojelemaan byrokratialta mikään muu kuin byrokratia itse, ja sen takia epäilen, kuinka hyvin tämä malli toimii. Voisi toimia ylipäätänsä Pohjoismaiden ulkopuolella, koska Venäjällähän ei ole varsinaisesti sitä ongelmaa, että kun siellä olisi huonot rakenteet lainsäädännön tasolla, että usein sellaiset tällaisia punnuksia vastapunnuksia, eli checks and balances on Venäjän lainsäädännössä usein jopa paperilla paremmin kuin täällä. Se on sitten toinen juttu, kun käytännössä toteutuu, yleensä ei toteudu.
Ja en ehkä niin kuin lähtisi Venäjälle vahvistamaan sitä niin byrokratian ja valtiokoneiston roolia nykyisestään siltikään. Osallistuvassa demokratiassa sitten on tällainen ehkä tietyssä mielessä syvempi filosofin ongelma, että jos ihmiset oikeasti sitten pääseekin osallistumaan yhteiskunnan päätöksiin, niin miten jos ne päätökset on sitten vääränlaisia. Et siinä tilanteessa tietysti, jos päätökset heijastaa kansan oikeaa tahtoa, niin kansa on niistä päätöksistä myös vastuussa. Et mitä jos joku kansa sitten, mitä jos venäläiset sitten tällaisessakin systeemissä antaisi johtajille oikeuden sotarikoksiin, vaikkapa demokraattisella kansanäänestyksellä, että miten tällaisessa tilanteessa sitten saa kansaa rangaista ja millä tavalla, että se on aika hankala filosofinen kysymys, johon mulla ei ole todellakaan mitään selkeitä vastauksia. Mutta joo, joka tapauksessa tälle turistiviisumikielolle on saamassa laaja poliitikko- ja kansalaisten tuki. Oli syksyllä ja todennäköisesti edelleen, sitä pidetään lievänä. Vaikka tietysti se voi jollekin toisin ajattelijan, joka yrittää paeta Venäjällä, niin on elämän kuoleman kysymys, jossa se sieltä pääsee yhtään mihinkään pakoon. Ja erityisesti, jos kaikki muut maat sitten asettaisivat tällaisia samanlaisia viisumikieltoja. Ja sitten, kun tästä käytiin syksymällä keskustelua tästä moraaliaspekteista, niin ihmiset yleensä kuittaisivat silleen, että tämä on aika kevyt sanktio. Mutta entä jos sitten tästä turistiviisumikielosta huolimatta venäläiset ei sitten lähde vastarintaan nousee, lähde koreamaan järjestelmäänsä, että pitäisikö sitten kaikki venäläisiä kohdistaa vielä jotain kovempia sanktioita. Tietysti kaikki tällaiset taloussanktiot jossain määrin kohdistuu venäläisiin myös ja tuottaa epämukavuutta ja köyhyyttä ja taloudellisia ongelmia kaikille yksittäisillekin venäläisille, mutta se on kuitenkin eri asia näiden taloussanktioiden pääpointti. Ei ole tehdä venäläisten ikävästä elämästä mahdollisimman ikävää, vaan niiden pääpointti on sabotoida Venäjän sotakoneistoa ja pysyä tässä. Ja tosiaan, kun mä syksyllä kirjoitin tätä, niin Ukraina tulitti länsimaisella Donetskin kaupunki ja sitten myös Venäjän Belgradin alueen siviili-infrastruktuuria. Sitten ne iskut on tullut vaan enemmän ja enemmän. Länsimaista ei silloin tullut mitään kieltoa ja vastalauseita. Ja tällaisen niin kuin kollektiivisen vastuun kasvava hyväksyntä filosofiassa ja lainsäädännössä ja myös kansainvälisessä politiikassa tuskin tarkoittaa sitä, että tällaiset iskut siviilikohteisiin vähenisi jatkossa. Siinä oli kaikki, mitä mulla oli tästä syksyllä sanottavaa, mutta tosiaan tämän jutun kirjoittamisesta on vierähtänyt yli puoli vuotta. Mutta osittain tematiikka on ennallaan, erityisesti mitä tulee sitten tällaisen niin kuin koston kierron ja kollektiivisen rangaistuksen kierteen kasvuun. Mutta tosiaan, niin kuin jo sanoin, niin on sekä Kazakstan että Kirgisia karkottaneet toisen ajattelijoita takaisin Venäjälle ja alkaa pakoreitit jatkuvasti alkaa vähenemään. Myös varmaankin Georgiassa voi olla paineita jossain vaiheessa rajoittaa venäläisten maahanmuuttoa ja myös Armeniassa, koska siellä se niin kuin, siellä on tosin siinä, missä Suomessa ei ole ollut maahanmuutolla varsinaisesti koskaan mitään niin kuin isoja taloudellisia vaikutuksia, ehkä mahdollisesti lähivuosia lukuun ottamatta, mutta aikaisemmin, mutta siellä tietysti se on toista mittaluokkaa, jos vaikka Georgia, jossa on suunnilleen puolet Suomen asukasmäärästä, on tullut 100 000 venäläistä, niin se sitten alkoikin nostamaan sen hintaa aika lailla ja voi sitten olla paineita jossain vaiheessa sitten rajoittaa maahantuloa. Tosiaan aikaisemmin tällä viikolla tuolla Belgorodin alueella paikalliset asukkaat kertoivat, että Ukraina on esimerkiksi tulittanut Grad-raketeilla siellä Shebekinan kylää ja myöskin tällaisilla aseilla ei voi tehdä mitään eroa siviili- ja sotilaskohteiden välillä. Myöskin toukokuun lopussa Ukraina lennokki iski Moskovan lääniin 8 eri asuintaloon.
ei kukaan kuollut, mutta tuli muutama haavoittunut, mutta se oli merkki, että varmaankin tällaista tulee tapahtumaan jatkossa ja myös sitten jo tavalliseen tapaan sitten Donetskin ja muiden miehitettyjen alueiden tulitus sitten kasvanut. Siitähän keskustellaan, että mistä tulee tykinammukset ja raketit niin tippuu Donetskin kaupunkiin esimerkiksi. Monet Suomessakin on vakuuttaneet, että nämä jatkuvasti Venäjän false flag -hyökkäyksiä. No, sitä on tietysti mahdotonta, sinne ei tällä hetkellä oikein pääse juurikaan. On kovinkaan, tai ehkä Venäjän puolelta muutamia riippumattomia tiedotusvoimilta voi päästä Donetskiin, mutta se on hyvin vaikea siellä paikan päälläkään tutkia, mistä siellä tulitetaan, mutta itse mun on hyvin vaikea uskoa teorioita tällaisesta false flag -hyökkäyksestä etenkin, kun sitten nämä lennokkihyökkäykset ja sitten taistelut Belgradin alueella osoittaa, että Ukrainallekaan tällaiset toimintatapat ei ole mitenkään vieraita. Vaikka tietysti Venäjä iskee paljon kovempaa siviilikohteita vastaan kuin Ukraina, ja siviiliuhreja Venäjä iskuilla on ollut kymmeniä tai ehkä jopa 100 kertaa enemmän kuin näillä Ukrainan iskuilla. Ja sekin on ymmärrettävää, että Ukraina ei tietenkään pysty kategorisesti kieltäytyä siihen, että missään tapauksessa ei voi tehdä Venäjälle, koska tällöin sitten Venäjä ei voisi oikeastaan mitenkään hävitä sotaa, eikä Venäjällä ole mitään intressiä rauhantekoa. Että tietystikin Venäjällä on joku intressi rauhantekoa, vaan jos Ukraina sen lisäksi, että saa takaisin miehitetyt alueet, ne pystyisi sitten hyökkäämään Venäjällä, että pitää olla joku tällainen uhkaskenaario olemassa, että Venäjä voisi kiinnostaa rauhan solmiminen. Mutta tästä huolimatta tämä niinku jatkuva eskalaatio siviilikohteita vastaan niinku sekä välinpitämättömyydestä että tarkoituksellisesti iskeminen, niin on asia, mistä on syytä olla huolissaan ja myöskin länsimaissa näistä asioista ei kauheasti keskustella, eikä niitä juurikaan niin kuin myöskään tuomittu. Ja se sitten tietysti se vaan, että myöskin tasapaino on muuttumassa sodassa, että Venäjällä varusteet, tasot ja asevarastot koko ajan hupenee, Ukraina sitten taas saa tukea länsimaalta, että varmaankin tasapaino tulee muuttumaan ja jatkossa sitten vaikkapa Donetskin ja Krimin ja Venäjän siviilit tulee mahdollisesti olemaan enemmän tulilinjalla kuin aikaisemmin ja sitten tällaisia kostonkierroja ja iskeminen syvenee, että se ei ole mitenkään välttämättä, että nyt voi sanoa, että okei, että on pieni sivujuonne, on hyvin vähäisiä nämä Ukrainan iskut siviilikohteita vastaan, mutta se ei välttämättä tule olemaan tilanne vastaisuudessa. Ja tietysti kaikki tällaiset iskut, niin ne voi jättää sukupolven mittaiset tällaiset katkeruuden ja syyllisyyden ja myös kostonhimo ja myös varmaankin saattaa vähentää sodan vastustajien sananvaltaa Venäjän asioihin. Tämä mun alkuperäinen juttu oikeastaan oli paljon jyrkempi. Siinä esimerkiksi käytettiin tällaisia sanoja kuin etnisen puhdistuksen uhka, että mitä sitten tätä juttua kommentoineet piti liioteltuna. Sitten mä vähän lievensin näitä muotoiluja, että tietysti on totta, että yksittäiset siviilikohteiden tulitukset ei välttämättä ole etnisiä puhdistuksia eikä kansanmurhaa, mutta hyvin todennäköisesti niin on vaikea kuvitella, että jos vaikka Ukraina valtaisi Krimin, niin siellä täysin niin kuin siististi hommat hoituisi. Että on riskinä myös niin kuin samanlainen kuvio kuin Kosovossa, jossa alakynnessä olevia ja etnisen puhdistuksen ja suorastaan kansanmurhan uhreksi joutuneita albaaneita tuettiin vuonna 1999, mutta sitten ikään kuin kaikille shokkina tulikin sitten, että albaanit sitten siinä vaiheessa, kun sitten pääsi niskan päälle Kosovo-alueella, niin toteutti serbeihin kohdistuneen etnisen puhdistuksen, johon uhreiksi sitten joutui tietysti kaikki serbit täysin riippumatta siitä, että mikä heidän mielipiteensä oli tästä konfliktista ja sodasta. Ja suuri osa
Kosovosta itse asiassa tyhjentyi, tai tyhjennettiin serbialaisesta väestöstä, ja se tuli ikään kuin sitten länsimaille ja Natolle täytynä yllätyksenä, että toivottavasti sitten tällaisia yllätyksiä ei tuo taas toistamiseen, koska tämä Kosovon tapahtumat niin on varmasti yksi niin kuin pääsy siihen, että miksi Putin tällä hetkellä ajattelee, mitä ajattelee sitten huolimatta, ettei tietenkään Putinin toiminnalle ole mitään oikeutusta. Ja tosiaan niin voi keskustella, että onko tämä kaikki sitten kaltevan pinnan argumentti, mutta oikeastaan tässä tämä niin kuin alue, ylipäätänsä kaikki sotarikokset, tekniset puhdistukset, rasismi, fasismi, oikeastaan kaikki argumentit on kaltevan pinnan argumentteja. Että yksi teko johtaa toiseen ja oikeastaan se koko syy, että minkä takia esimerkiksi kiihotuskansanryhmää vastaan on kielletty myös Suomessa hyvistä syistä, niin se on historiallinen kokemus siitä, että oikeasti kaltevan pinnan argumentti niin ei ole aina argumenttivirheitä, että ne on asioita, jotka tapahtuu, että joskus koston kierrä johtaa ja sitten tuollaisia eskalaatioa ja iskujen ja kohderyhmän valinta yhä laajempiin niin kohderyhmiin, mitä vastaan isketään sitten, kenelle kostaa ja yhä niin kovenevaa väkivalta, että oikeastaan, ja se on niin hyvä kysymys oikeastaan, että koska tällainen kaltevan pinnan argumentti on virheargumenttia, koska se on sitten ihan niin kuin todellinen uhkaskenaario, johon kannattaa puuttua, mutta tässä vaiheessa tätä sotaa mä olen ainakin sitä mieltä, että se ei ole mitenkään liioiteltua sanoa, että ollaan niin kuin mahdollisesti menossa kohti etnisiä puhdistuksia. Myös Ukrainan taholta, eikä pelkästään Venäjän taholta. Mutta joo, tässä oli tällä kertaa kaikki. Varmaankin sitten seuraavaksi suunnitelmissa varmaankin tulee ehkä muutamia venäjänkielisiä tai englanninkielisiä striimejä. Ja ainakin englanniksi sitten tulee Dima Petronen, eli ekologin muistelua varmaan sitten joskus lähiviikkoina. Ja myös vanhoja luontotallenteja taas sitten tarkoitus nyt kesän aikana sitten laittaa YouTubeen ja podcast-palveluihin, mutta niitä sitten voi odotella varmaankin lähiviikkoina tulossa ulos.